Brutaalitussa tuli käyttyä toista kertaa elämässä ja onhan se kyllä eeppinen tapahtuma. Järjestelyt on todella hienot ja stageet on aivan upeat. Kokonaiskilpailussa olin 105 muistaakseni sijoitukselta. Ammuin siis toimitsijakisaan, eli kaikki 10 stagea samana päivänä. Se oli aika raskas rypistys ja siinä vielä aamiainen oli heikko ja lounasta ei keretty syömään, niin mä menin sen koko päivän 2 banaanin voimalla. Tässä videolla stage 10, tommonen juoksuhautavyörytys. Alussa piti lennättää droonia. Ei saatu ohjeistuksessa tietoa, että mitä ne ohjaimen vivut tekee, muuta kuin napit, mistä käynnistät moottorit, mistä virität pommin, mistä pudotat pommin. Mutta mä oon joskus lennättänyt semmoista pienoishelikopteria ja päättelin, että kai se sama logiikka toimii tuossa ja niinhän se toimi. Se meni yllättävän hienosti. Siellä maassa oli oransseja lankkuja ja sitten oli semmoisia vihreitä pressuseiniä, mistä pääsi läpi. Ja ne oli merkki, että kun kerran meet siitä yli, niin takaisin et saa palata tai sinut hylätään. Maassa oli myös painelevyjä, jonka päälle astumalla laukesi semmoinen 50-grammanen mustaruutiräjähe ja sen päällä oli turvetta, että sitä sitten olisi satanut niskaan. Samoin oli myös ansalankoja, jotka oli kytketty niihin räjähteisiin. Ja mä halusin lähteä tekemään tämän silleen, että niin tosi elämässä ehkä tekisi, että ansalankoihin ei saa missään nimessä astua ja mennään varovasti tiedustellen, ei vaan niin kuin juosta gamesmanina siellä nopeinta mahdollista aikaa. Sijoitushan tällä oli sitten kokonaiskisassa kuitenkin 17. Kiitos siitä, että kaikki maalit tuli ammuttua ja penaltteja ei tullut. Se oli tosi hyvä, mutta hidastahan tämä on siihen nähden, että voittaja ampui reilusti alle puoleen minun ajasta. Ja olisin mäkin voinut mennä yhtä lujaa, mutta halusin nyt suorittaa sen näin. Stage oli vielä koko kilpailun viimeis, eli 9 stage oli jo alle ammuttu ja voimat ihan lopussa, että siihen nähen todella hieno suoritus. Ja mullehan tämmönen sopii oikein hyvin, kun voimaa ei oo, niin sitten pitää pärjätä tommosella enemmän älyllä ja huolellisella suorittamisella. Tää oli kyllä hyvä. Eeppisin stage koskaan missään. Great.